Heti kun löydettiin maatoppi, niin hommat on kyllä sujunut paremmin. Mun nimi on Joona Grönholm ja meidän firma on C.Grönholm Oy. Me tehdään maanrakennusta ja enimmäkseen viimeiset 8 vuotta ollaan tehty maakaapelointia. Ennen maatoppia oli paperi ja kynä, eli meidän asentajat kirjoitti aina paperille, että mitä on tullut tehtyä ja mitä yksiköitä tullut käytettyä ja tuotteita asennettua. Niin firman kasvettua niin meni aika hankalaksi se touhu, niin siihen tuli sitten maatoppi tuli auttamaan aika hyvin. Heti kun löydettiin maatoppi, niin hommat on kyllä sujunut paremmin. No meille tärkein on, että kaikki tuotteet tulee lisättyä työaikahallinnassa ja että saadaan kaikki laskulle varmasti. Joo, eli meillä on paljon eri asiakkaita, sen myötä sitten paljon eri tuotteita omilla hinnoillansa, niin sen myötä meidän Exceli kasvoi todella suureksi, niin maatoppi tuli todella hyväksi avuksi siinä, että saadaan jo heti työmaalla oikeisiin kategorioihin. No, käyttöönotto meni kyllä hyvin, että tällä alalla ei varmaan ole niin paljon digitaitoisia ihmisiä, niin onneksi oli maatopilla todella hyvä tuki, niin saatiin hyvin käyttöön ja asentajat on tykännyt ja osaa käyttää hyvin. Maatopilta saa kyllä heti tukea, että viestiä kun lähettää, niin vastaus tulee kyllä todella nopeasti ja aina puhelinsoittoa vastataan ja heti autetaan. No, eroon ollaan päästy ainakin sitä paperikynätouhusta, että just perjantaisin tuli kerättyä kaikki laput ja silloin vasta pystyttiin puuttumaan ongelmiin, että maatopissa saadaan reaaliajassa tuotteet ja tunnit leimattua. Kyllä ollaan tyytyväisiä, että voidaan hyvin suositella muille.